Työttömien työnhakijoiden määrä väheni edelleen heinäkuussa kaikkien ELY-keskusten alueilla. Erityisesti itäisessä Suomessa kehitys oli hyvää, esimerkiksi Pohjois-Karjalassa, Etelä-Savossa ja Kaakkois-Suomessa. Työttömyyden työnhakijoiden määrän vähentymiseen kohdistui erityisesti pitkäaikaistyöttömien ryhmään. Samanaikaisesti kuitenkin kokoaikaisesti lomautettujen määrä on ollut pienoisessa kasvussa viimeisen 3 kuukauden aikana. Erityisesti tähän on johtanut se, että heidän määränsä on kasvanut Pirkanmaan ja Kainuun alueilla. Toisaalta edelleen TE-toimistoissa on avoina ennätysmäärä avoimia työpaikkoja. Esimerkiksi heinäkuun aikana uusia avoimia työpaikkoja ilmoitettiin lähes 5 000 enemmän kuin vuosi sitten heinäkuussa.